tähän kuvaan kuule. Voit ottaa vaikka musta kuva. Voisi pian ottaa musta kuva. Niin, mä otankin kaikista. Sillä perusteella. Daniel ja Mira, te kuulutte tänne mun ryhmään. Asia se on. Missä on? Tää on pieni. Ajan. Sitä ei ole näkyä. No niin, kuka teistä käy kääntää jonkun kartion? Valitkaa joukosta. No, niin sitten joku muu seuraavalla kerralla. Ja pitäkää nyt ryhmäpeukkuja, että Mirjam löytäisi täältä pinkin pallon. Tule tänne vaan. Elikkä ihan minkä tahansa kartion yhden saa kääntää. Ja sitten jos löytäisit sieltä sen pinkin. Hei, ja kattokaa muutkin joukkueet tarkasti. Jos sieltä tuleekin joku toinen väri, niin saatte sitten... Ehkä omalla vuorolla löydätte sieltä jonkun. Hyvä Mirjam, löytyi pinkki pallo. Kauheettu! Okei. Mikähän siellä on? Oi! Mikä se oli? Mikä väri? Näittekö? Se on meni. Me ei kasvua.